Nyt meillä on oikea lähdekin, niin... Jännittää. Okei, mä otan ihan normaalilla, koska mä en halua vaan yksinkertaisesti hävitä tätä välitön häviö, jos 1-1-3 pelaa. Katsojatkin saa tietysti auttaa. Pieni tämmönen vinkki. Volyymi on aika kovalla sen takia, että tässä on aika paljon sound cuesia. Reporteri. Mysterious disappearance related to deep web. Kipeä paikka se deep web oikeastikin. I heard you were looking for me. Check this out, it might help you on your case. This site here just went live and is trending on the back channels. I've been monitoring for the past hour. And every so often a different girl shows up asking for help. They think they are streaming to their phase page, but it seems the people holding them are rerouting their stream to this platform. They might be cutting off all cellular data except for their phase page. At least, that's what I think they are doing. It seems to be some sort of voting platform. The viewers seem to be taking votes for something. My guess? It's not good. Oh, wait. Here comes a new girl. My name is Amelia Lewis. Someone has kidnapped me. I don't know where the fuck I am. It's dark and freezing. And I think there's blood on the floor. I was on the shadow web. I was just researching something, and I found this cult called the Prey, I think. I don't know what happened after that. I just saw these fucked up images and these men in masks, and then I woke up here. Hello? The Prey. I need to hide. Interesting. Getting on the shadow web is a task on its own. The shadow web is a whole other level of the deep web. It requires special software, which is not easy to get. She mentioned the Prey, which is interesting because they mostly operate on the normal deep web. I have a feeling that she might have stumbled across something more sinister, and they're using the Prey as a front. Hold on, let me look into this a little bit further and find out who she is. I just saw someone. I don't know if he saw me, but it's definitely them. He was wearing the same mask. I don't know how the fuck they got to me, but they did. It's coming. Please hurry, my battery's dying. It seems Amelia is a reporter just like you. Okay. She might have dug a little too deep and caught the attention of some twisted individuals. She keeps on mentioning men in masks, which reminds me of a document I read a while back. They are more of a cult,
No one really knows their official name, but online we refer them to as Noir. I'll send you that document to your desktop. Amelia seems to have a great deal of information. It could be a huge resource to your investigation. Let me see if I can source up the shadow web tunnels you stumbled across. Tää nyt pitäis pelastaa sitten. I think he's gone. Okay, I managed to source up the tunnel she used and placed it on your desktop. Unlocking this should reveal the location of where she's being held. The site seems to have a cutoff time at 4 a.m. tonight. After that, I'm afraid what will happen to her. The tunnel is locked using a shadow web encryption key. The key will be broken down to 8 different hashes, scattered across the deep web. You must explore the deep web and find these hashes. The hidden hash will look like this. Each hash will have an index value associated with it. You must keep this in mind while you compile the master key. So, if you were to find a hash that begins with the number 1, it will be the first sequence in the master key. 1, 1, 1, 1, 2, 2, 2. Okay, selvä. Now, a hash can be hidden anywhere on a page, even in plain sight. So be sure to check the page thoroughly. Hover your mouse over everything and see if it'll activate a hidden hot zone. I would even check the page's source code if I were you. Another tricky thing about the deep web is that some pages will only be available during a certain time window. So if you come across a page that is down, be sure to check back later. Upon your search, you may come across threats. Police. I left some documents on your desktop with more information on that. Good luck. Good luck. Jaha, okei. Eli. Get the prey on se. Noir. Okei, tässä on niinku tämmösiä vastustajia. Lukas. Okei, tää on jonkinlainen hitman. Maskillisia tyyppejä. Breather.
Hakkerointi on näin helppoa. Okei. Okay. Pitäisi ohjelmia. Tää on vähän niinku Speden spelit periaatteessa. Mitenköhän tää nyt toimii? Hieno kamppe tässä pelissä. Niin kämpässäkin joutuu. Miten tää minipeli toimii? Eli täytyy työntää stackit popperiin. Ja pusherin pitää olla vieressä, että se... Okei. Okei. Näin yksinkertaisesti toimii. Alfa, beta. Okei. Selvä. Tietokoneen käyttäjän ongelmia, miten pääsee ylös tuolista. Who is NM? Evidence. Pelani. Okei, täällä on kuolleita tyyppejä. Breatheri. On se aika komea tää kämppä. Tällä voi piilota näköjään. Miten tältä pääsee pois? Tää MacLightilta. Okei, F:stä saa näköjään flashlightin päälle. Olen näköjään ollut aika tota noin niinku aika ahkera toimittaja.
forgot to mention about Dascoin. Dascoin is a Dascoin, eli Bitcoini. You will need Dascoin to purchase upgrades and items to help you on your way. If you look at the top left corner of your screen, this is how much Dascoin you currently have. Kymmenen Dascoinia. To help you out a little bit, I went ahead and purchased you a remote VPN. Uh-huh. A remote VPN is a device that generates you Dascoin during a certain period of time. Hackers will rent these devices from you to do their deeds. Depending on the location you place it at will determine the amount of Dascoin you generate. So be sure to place it at a good location in your apartment complex. You can see what it generates under the Dascoin menu by clicking on the Dascoin logo. Now, any hardware item you purchase from the shadow market will be delivered via deep web drone to your dead drop location. Okay, this drone is where your remote VPN is now located. To get there, simply exit the lobby. Once you have picked up the package, the items will be available to you in your apartment. So be sure to look around your apartment when you get back from the dead drop. That's about it. Okei, eli... Alright. Eli täytyy mennä takaisin sinne. Hiiren herkkyyttä ihan vähän alemmas, noin. Eli Bitcoinia mainaamalla pitäis pelastaa tyttö. Kaikkea ne saksalaiset keksii. Ja tipputtiin sen alas. Okei, täytyy... Okei, siinä näkyy nuo bitcoinit. No niin, sitten on... Mitä tapahtuu? Nyt tarvittiin hakkeroida. Eli tää oli tutoriaali siis suomeksi sanottuna. Hackblocked. Jees. Wifi dongle. Okei, tuolla pääsis eteenpäin. Motion sensor. 25 coinia olisi se, että saisi poliisskanneri. Lollopyhdisk. Loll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 
Tää vois olla ihan jees. Ohjelmia. VPA 2 on ihan hyvä salaus kyllä. 45. Hirveesti mennyt aikaa ja vain vasta tutoriaalista päästy läpi.
En kyllä ilmaisena wifillä rupea deep webiin hakkeroitumaan. You have the following crackers installed. Okei. Miten Skybreakia käytettiin? Okei. Helpillä saa kaikki ohjeet. Niinpä tietysti. Exit scan probe crack. PSCD. Minkälaiset tunnelmat täällä? Täällä on hyvin syvälliset tunnelmat. Kaasuryhmä saattaa tulla paikalle. Svattaamista saattaa tapahtua. Pitää skannata ensiksi. Hitman voi ilmestyä ovelle. Tässä on paljon, paljon tosiaan niin kuin uhkia. Okei, löydettiin uusia. Probe D597. Ah, niin joo. Okei. Näköjään ylöspäin napilla niin kuin se kirjoittaa saman mitä niin kuin oli aikaisemmin typottanut. Open port 672. Milläs kanavalla se toimii? 8-kanavalla. ms. Mikä nopeus.
zombie. D5, 5, 7. Nyt mennään Deep Webiin sitten. Odotellaan milloin sarjamurha tai poliisi yllättää kyllä. Tarvitaan master key. Aha, joo, selvä, selvä. Joo. Tervetuloa Deep Webiin. Tuo todennäköisesti saattaa liittyä jotenkin valitettavasti tähän meidän keissiin. Paseidos. Okei, ehkä toi ei. Ei liity tähän näin keissiin sitten. Mikä tämän pelin tavoite on? Tässä on tarkoitus yksi journalistityttö pelastaa sen, on joku kultti kaapannut. Deep Webiä selaamalla. Joo, tähän selkeästi kannatti tällaiselle sivustolle meneminen. Miten tää menikään? Mä en tainnut. Joo, tää oli jo huono idea mennä tuolle sivustolle. Hetkinen. Alfa Node ja Beta Node. Alfa ei voi alfaa, eikä beta voi peltää. Okei. Hieno homma. Ja siis kaikista masentavinta on, että on oikeasti ihmisiä, jotka on Deep Webissä tosi pimeiden juttujen kanssa tekemisissä. Koulussa joskus katsottiin, niin aika pimeä. Heti aletaan huumeita ja palkkamurhia myymään siellä. Spy for me. Hmm.
Okei. Taas vaihteeksi. Se oli poliisi. Jaha, se on kaasu. Nyt pääsitte kaasuryhmän näkemään. Jees. Saanko jostain virusskanneri ostettua? Miksi en näkötä? Pause. Heti kun pisti V-lain, niin tuntuu hakkeroitiin. Hoho. Okei, 48 kello, eli niin kuin jos 53, niin... lähti bitcoinia, tai siis doscoinia, jonkin verran. Then I saw a great white throne, and him who was seated on it. Heitä on selkeästi flyppeni sivusta. From his presence, earth and sky fled away, and no place was found for them. And I saw the dead, great and small, standing before the throne, and books were opened. Then another book was opened, which is the book of life, and the dead were judged by what was written in the books, according to what they had done. And the sea gave up the dead who were in it, death and Hades gave up the dead who were in them, and they were judged, each one of them, according to what they had done. Then death and Hades were thrown into the lake of fire. No, selkeetä. Human flesh. Hyvää päivää. Kohta aika alkaa loppua.
No niin, sitten mennään takaisin jalkafetisiin. Mihin asti sulla on aikaa? Mun käsittääkseni tässä on joku parin kolmen tunnin aikaraja, jonka jälkeen se nainen kuolee, jos ei sitä löydy. Mutta tässä on tietysti väistellään näitä muita uhkia. No niin, jotkut tykkää jaloista. My favorite feet. Eli tämän pelin niin kuin tarkoitus on, että sä luet Deep Webistä täysin uuteen karseita sivustoja, niin... Mutta siis siellä voisi olla, se voisi olla vaan niinku cover-upia, se jalkafetissisivusto, että siellä olisikin oikeasti jotain vakavampaa kulttitoimintaa taustalla. Miten sut häksätään noin useasti? Mun mielestä siis mä en ole vaan onnistunut poistamaan sitä hakkerointia, niin sen takia. Ja mun täytyisi vaan tyhjentää kone sitten. Mä en tiedä, onko tää niinku sattumanvarainen sitten, että missä sivulla on sitä sen niinku noirin juttuja. Mun mielestä tästä on mainittu, että tää on nimenomaan tota noin niin aika sattumaiset tai proseduraalisesti generoitu, että jokainen peli on käytännössä erilainen. Tää on ihan selkeästi mun sivusta. Tää on turrisivusta. Tuli. Ei hyvää päivää. Deep Webissä kissasivusto.
paras aikaa mulla on nyt tän Veelanin kanssa mennyt. Se on hyvä, kun nämä on tämmösiä aika sinkkejä oikeesti nää. Linkata sinne deepweb.kissasivusta. Aika alkaa nyt. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi, A. Ei, kun se on väärä. Se on toi ylempi. Pidempi. Okei, aika alkaa nyt. Ehkä mulla pitäisi olla kans parempi toi niinku VLAN yhteys, niin jotkut sivut voisi ehkä latautua. Illumanti. Periodic Community Site. Minkä koodia? Siis siitä pitäisi, niin kuin alussa todettiin, niin kasata hashkey, että pääsisi tuonne noitten, The Veilin, niin Deep Webiin selvittämään sen naisen olinpaikan. Numerosarjat. Siis ne on VLANin salasanoja. Ja Mac-osoitteita ja muuta sellaista. Hyppään pois tuolta noin VLANista, niin nyt. Voisi web-salauksella olevan VLANin murtaa seuraavaksi. Siinä on vain kaksi tällä. Mulla on molemmat.
11.16. Mulla on virus, mikä syö mun bitcoinia. Tai siis doscoinia. Ei pahus. Tuo on kyllä tosi ikävä juttu. Tuo on KQ. Toki on aika jees. 8 V-vaippi maksaisi. Tuo muuten saisi pelin alussa. Joo, toi on se pelin idea niin kuin in a nutshell. Selataan sairaampia juttuja, mitä ihminen osaa keksiä. Joo. Jos mulla on nettiyhteys pois, niin pystyykö toi varastamaan mun bitcoinia? Siinä oli pystyy. Tää on niin syvältä. Voiko virusta poistaa? Joo, voi. Zero ostamalla V-vaipin, mikä maksaa 8 bitcoinia. Tai siis doscoinia. Snoop Portal. Droppaa yhteyttä. Aha. Niinpä tietysti Illuminaatin salainen juoni. Illuminaatio-alienieni.
tämä on täysin 100% kyllä realistista, että niin kuin Deep Webistä saat viruksia. Että niin kuin ei kannata mennä. Random poem site. Tämä näytti epäilyttävältä. Nyt on mennyt ihan vähän paremmin just sen takia, kun mä oon käyttänyt tosiaan niin kahta VLANia. Granddaddy. Right. Liikaa tekstiä myös tällä sivulla. Täällä on joku koodinpätkä, niin se saattaa ihan helposti mennä niinku ohi silmien. Joo, huomenna. Hyvää yötä katsojille.
Andy, näiden bitcoinien kanssa on kyllä oikeesti ongelmaa. Pitäis olla melkein toinen, mikä tekee enemmän rahaa kuin niitä menettää. Se oli flashbangi. Ja poliisi tuli ja pidätti. Taas. Mä kuvittelin, että muut ilmeisesti olivat tulossa juuri. Vähän liian pitkään. Help me! Toi on onnistu pelottamaan kyllä. No, onko se vielä siellä? Joo, ei kiitos. Eli keksi taskulampua. Joo. Mitä sille voi tehdä? Toivotaan, että se menee pois. Lasketaan 10. Missä se vihreä spotti on? Jää tapahtuu jostain. Jaha. Näin käy sitten, jos menee lähelle. Game over tulee. Sinut tapettiin.